Terve. On hyvä erottaa omistajan näkökulma ja liiketoimintastrategia. Omistaja määrittelee strategialle puitteet sen sektorin. Hänellä on oikeus valita, mihin rahansa riskeeraa. Liiketoimintajohdon tehtävä on luoda tämän sektorin sisällä maksimaalisesti arvoa. Lineaarinen strategia kiinteinen tavoitteinen ei enää ole paras tapa, johtaa pettymyksiin. Kannattaa olla huomattavasti ketterämpi, koska tilanteet muuttuvat jatkuvasti. Luota ihmistesi osaamiseen. Tee heidän kanssaan pelikirja, jonka avulla asiakkaiden tarpeisiin vastataan viipymättä. Lineaarinen strategia on kuollut. Eläköön ketterä strategia. Se sytyttää innostuksen ja tuo voitot kotiin.